Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirtihro. Ja tänään avaamme viimeisen Nerdblogin. Kolme kertaa mä tätä kokeilin ja tässä mennään viimeisellä ja parta lähtee kyllä tämän jälkeen. Tää on tämmönen kesäparta. Harrikalla kun vetää tuolla kadulla, niin pitää näyttää tältä. Tai sitten jos ei ole harrikkaa, niin sitten lasten polkupyörällä. Ja sitten siinä on semmoinen päristin juttu siellä. Aina yhtä. Se oli hieno keksintö, kun mä olin laittanut tämän kameran johonkin. Joku neropattihan tuossa varmaan keksi, että se lukee tuossa kannessa noin, mitä tuossa on. Mutta mä en olisi sitä kattonut. Ja jos sä nyt pysäytit videon siihen, niin sittenhän sä oot pysäyttänyt videon siihen. Mitenhän tää tehdään? Mä nostan sen tohon sivuun. Noin, ja sit mä aina nostan sen tähän. Sitä yhden. Niin kun näette, mun katse pysyy täällä. Mun kahvi on tuolla sitten, että tulee ikävä mun kahvia. Näin siinä on ensimmäinen. Otetaan kahvi sieltä. Tämä ei kahvi. Olin kalsareissa, niin kun postimies toi tämän. Ja se oli vielä mies. Megablocks Power Rangers Super Mega Force on siinä niinku paljon mahtisanoja. Micro Action Figures. Cool. Tehdäänkö silleen, että eka unboxataan kaikki, jos mä avaan to. Let's do that. Sitten seuraava. One Playmobil figures, what the fuck, Playmobil. Yes. Okei, sovitaan legoja, se nähdään sitten. Kivoja purkkapusseja. Sitten, tossa on joku iso, mä en kehtaa sitä ottaa, what? Mä koitan kaivaa tuolta alta tommosen. Ja sieltä tuli. Helvettänä. Chickadee, hello summer! Haluuks vippitä? No joo, ei. Joo, en tiedä, kuin mitä me oltiin. Aukotsin. Sitten seuraava. Taitaa olla 2000 enää jäljellä, kun mä nyt tässä tunnustelen. Ja nyt tulee seuraava. It is. Tämä on Marvel Superhero Squad Iron Man. Jos tämä on Iron Man, niin mä olen sitten teo. Ja sitten viimeinen laatikko tulee pituassa. What? Nerdblock, jonka sisällä on Nerdblock, ja se jäi tyhjäksi. Hauska idea. Oikeesti on muuten hauska idea. Mut niinku, onks tää nyt joku tämmönen niinku bonusjuttu siitä, että kun mä lopetan, niin ne lahjoo mua. Mä en sitten näe hei, mitä mä kuvaan. Tää on ihan helvetin kuuma. Ja aurinko paistaa, ja vettä ei valitettavasti sata. Taivaalla ei ole yhtään pilveä. Vähänkö on ärsyt? Ole mitään. Ja niin. Mikä tää? Wow, rikoitus. Fuck. What? That freaking thing is this. Siis, sit pääs äsken ilkeään. Mä en kenttää. Ei mitään käyttöohjettakaan tuu. Tää soiti. Hmm.
Niin miten tämä pitäisi... Joku kirjoittaa, how the fuck tämä toimii. Siis nyt mä siis ymmärsin varmaan tätä ideaa. Tämä pitäisi nyt, niin kun mä jätän sormen tonne. Näin, niin nythän se teki mun sormen tuohon, mitä toi yksi tuossa alas. No. Nythän siinä on mun sormi. Jee, tosi cool. I don't quite see the point. No. Kiva juttu. Joo, eli se oli toi. Sitten otetaan tota Iron Man pois pussistaan. Ja oikeesti mä hikoilen täällä, kun... Kun jotakin tuikon kuulin tuntunen. Siis hyvin minkä tuntunen tää on. Siis niinku... Seisooks tää? Mut ei ehkä ihan ollut Iron Manin tunnari, mitä lähdin tossa sanomaan. Joo. What it is? No, oliko tässä joku ikärajoitus kanssa? Toivon mukaan ei, koska tää on aika kiva varmaan siru. Puskoo. Mähän tuon lukkee taas, että se on se standardi. Hyi helvetti. Tästä tekisi mie ottaa vaatteet pois. Joo, hyvinkin todennäköisesti se kuvaa nyt jotain ihan pieleen, mutta kun mä haluan avata tämän paketin ilman, että mä itse kuvaan tässä samaan. Mä avaan nämä molemmat paketit, niin sitten ei tuota tarvii sähläillä jossain välissä. Noin molemmat. Joo, ja neropattina painoin vielä stoppia tuohon, no eipä mitään. Niin, sieltä tulee sitten Power Rangers, I've seen your tits, eiku. Siis okei, okay, punainen tunnistan. En. Vihreä, tähänpä saan sen, että näette näitä. Mitä tuossa mun... Joo, siis kun mä en valitettavasti näe mun näytöstä hevon helvettiä. Joo, ei, ei. Toivottavasti siinä näkyy jotain, se on ihan niinku kuin mä näen omat kasvoni tosta nyt tällä hetkellä, että... Onks tää oikeesti joku tämmönen koottava? Toivottavasti ette oikeesti näe. Tää vaikka tää kamera ei saa tarkentaa näin liian kirkasta. Tai sit se osaa, en mä tiedä. Eli koottava setti. Sen mä kokoontuin nauhoituksen ulkopuolella, mutta niin kuin esittelen vähän nyt tämän tässä. Se on tämmönen. Sitten kokoamaan. Menin hämilleni, eli tässä on ukko, mikä tuli. Näkyy tämmönen. Sitten tässä näkyy nää, tätä mä en taju. Tällaista ei oo tässä. Mä en taju, mikä tää on. Se on niin kuin oikeasti tyhjä se pussi. Tää on ihan empty. Niin ja toi kokoamisohje tossakin, se on vaan tommonen yleistandardi uokkainen. Mutta siis toi ensimmäinen onhan keltainen tossa. Se ei oo tää. Sit on sininen, ei varmasti ole. Sit on tommonen. Punainen ei oo, ei oo, ei oo, ei oo. Niin mä lähdin miettii, kuulkaas tää viimeinen. Onks tää mun ukko toi viimeinen? Oikeesti, sainko mä tän niinku legendaarisen niinku... Super Rare Ukon. Koska mulla on kato musta alusta. Ja se on secret. Holy motherfucking shit, jos mä sain oikeesti Super Rare Ukon. Nyt joku googlettaa, että kuinka monen sentin puolikkaan arvonen tämmönen on. Koska kuutainen miekka, kellään mulle ei kuutaisi miekka. Ja sitten kun katsoo tätä aselistaa, niin aselistassahan täsmälleen just noin. Et siis silleenhän tossa ei ole mitään hyötyä tossa kun katsoo noista pottia. Niin siis ei kellaa tämmöistä näköistä pottaa. Tää on oikeesti toi harvinaisin. Holy motherfucker. Siis tää on aika pro-suoritus meikäläisellä. Jes, no niin sit seuraava. No ei tohon tos pakosti tarvinnut edes katkaista, mutta
Noin. Hääs. Mä oon ei helvetsi. Niin. Kun mä hikoilen tässä. Ja jos tää olisi YouTuben sijasta joku muu tube, niin kuule olisin ilman paitaa tässä. Se mikä kertoo paikan kuumuudesta on se, että toi kahvi kuumenee koko ajan. Se ei jäähdy. No niin, nyt täällä ei ole mitään rareja. Eli tämmönen sininen pottapää ja tota, jes, eli mulla on toi vitosahmo tossa. Mä nyt näytän nää kaikki tosta. No ja sit mä kokoon tän. No niin, se on nyt kasattu. Yllättävän monimutka, tai ei monimutkainen, mutta toi niinku tota, kädet, niin tota, tuot sisältä ne lukitsee tuon alaruumiin kiinni, eli se on tuo paidan sisällä, se on sun lukkomekanismi. Sitten mä en ymmärrä, miksi tämä on pesäpallo. Yhtä pesäpallo, maila, tarkoittaa. Tai sitten kun tuota lähtee tarkemmin miettimään tuota, niin siihen it might be tuota. Okei, myöntää, se on järkevämmän näköinen samppanjapullo. Mutta heistä olisi voinut käyttää lyömäaseen. Mut jeh, ja sitten tosiaan visiiri. Ah, okei, okay, wit. Tää oli kyllä tota, siis hitsi, kun se, niinku se mikä siellä Sankarit miitissä avattiin, se oli niinku surkein ehkä kaikista. Et se vähän niinku mua itteeni harmittanut tosi pitkään, että miten siinä meni se. Et varsinkin siitä niinku ihmiset osallistui siihen, sit se on ihan surkein. Et tässä, niin tässä olisi varmasti ollut niinku jotain järkevämpää, paitsi toi kirja tuolla. Mutta joo, kiitoksia tämän videon katsomisesta. Se oli tämmönen Nerdblog Junior tällä kertaa. Näkemiin.